pitkästä aikaa YouTuben kanssa. Täällä ollaan Kangasniemen urheilupyhätöllä urheilukeskuksessa ja pallon kanssa kuntoilua. Ja pientä neppailua ja pallon kanssa spurtteja. Pientä semmoista suoranopeutta ja kuvionopeutta siinä. Suunnanmuutosjuoksua, semmoista. Kiva keli, puolipilvistä, aurinko ei koko ajan paista, mutta on edelleen elokuussa lämmintä riittää. Mä olen nyt tosiaan pitempi tauko YouTubesta, ei oo oikein ollut innostusta, ei energiaa eikä aikaakaan. Tän on aika on aina priorisointi kysymys. Nyt on mennyt aikaa kaikkeen muuhun. Ei oo tullut tehtyä. Laitais tuo mikki vielä toisinpäin, että kuuluu ääni paremmin. Kunnon nyyppä aloitus. Mikki väärinpäin. Näin poispäin. Joo. Tässä on taas päästy kuntoilun makuun, niin mä ajattelin, että jos mä nyt yrittäisin vähän näistä tämmöistä kuntoiluveilokia pitää ja pöpötänä niitä sun näitä. Vähän niin kuin random contenttia, mitä tällä kanavalla on muutenkin ollut. Ja joskus taannoin juttelin videolla, että vois laittaa ihan valokuvia, mitä oon ottanut niin tälle videolle, niin katsotaan, josko se onnistus. Jos sen verran tätä kuntoilu-updatea laittaa tähän, niin viime kesänhän tuli juostua sille aika kivasti. Oli hyvä loma silloin ja muutenkin oli ehkä vähän kevyempi kesä, niin pystyi reenaille enempi. Ainakin käymään lenkillä ja näin poispäin. Mullahan oli viime kesänä oli se 3 tonnin Cooperin tavoite. Ja se jäi sitten esti sit juoksematta, kun jotenkin pientä vammaa tuli siinä, tuo semmoinen FAI-syndrooma, eli lonkassa vähän ahtautta, niin se vähän lopetti sen juoksuhomma hetkeksi, kun pystyi sinänsä juoksemaan välillä ei. Niin, ja sitä myötä meni ehkä vähän talvikin plöriinäksi, että välillä tuli käytyä lenkillä ja näin poispäin. Keväällä sitten aktivoitu taas paremmin ja tää kesä on mennyt sitten kanssa silleen, että pari kertaa viikossa olisi käynyt vähän kuntoilleen. Ehkä semmoista ylläpitävää hommaa. Ja 3 tonnin Cooperi oli viime kesänä tosiaan tavoitteena. Ja nyt se jäi sen juoksematta. Mutta mä semmoisia tonnin, tai semmoisen juoksureenin vedin, että siinä oli 2 tonnin vetoa. Oliko jopa 300-500 metrin vetoa sitten vai mitenhän mä näin muista, mutta siinä kuitenkin siis oli sille, että 4000 metriä tuli yhteensä juostua siinä reenissä. Ja se tuli juostua silleen sen 3 tonnin Cooperin vauhti. Eli itse asiassa vähän alle 4 minuuttia per kilometri tahti. Eli silloin mä ajattelin, että kyllä se 3 tonnia varmaan niin kuin menee, koska ne vedot oli kuitenkin semmosia, että se jäi vähän varaa, ei tarvinnut vetää silleen ihan kieli ulkona. Ja ajattelin, mä laitoinkin silloin sitten tavoitteeksi, että jos ei sitä Cooperia tule juostua nyt sitä testiä, laitetaan tän 2022 kesän tavoitteeksi, että vedetään se sama reeni silleen, että vedetään 3200 Cooperin tuloksen tahtia, eli se olisi 3 minuuttia 45 sekuntia per kilometri. Mutta se voi olla ehkä vähän liian kovaa nyt tähän treenitaustaan nähden, että ei tosiaan tuossa ollut nyt muuttoa ja sellaista. Ei ole tullut nyt treenattua sitten kuitenkaan tänä kesänä siihen malliin. Mutta nyt on vasta elokuu. Elokuu reenaillaan hyvin. Syyskuu reenataan hyvin vielä. Sitten lokakuussa varmaan tulee, lämpötilat painuu sinne lähemmäksi nollaa, niin sit voisi yrittää ulosmitata sitä kuntoa. Ja mä luulen, että se 3 tonnin Cooperi voisi olla ihan realistinen tavoite. Tosin nyt ei ole tullut käyttöä niinkään lenkillä, että on enemmän tämän pallon kanssa täällä urkkiksella pyörinyt ja pallonut. Se ei ehkä palvele suoraan sitä. Mutta pitää välillä käydä lenkillä ja näin poispäin.
Okei, ei tehdä tästä liian pitkää videoa. Jää nälkää, tehdään uusi video kohta seuraavaksi heti perään ensi viikolla, ensi kuussa. Katsotaan milloin se tulee, mutta tällaiset terveiset tällä kertaa ja palataan ensi videossa. Se on moro!